Moi kultajätkät! Tänään olisi taas kaivuuhommia eessä ja tuossa eiliseltä mitä käytiin valmisteleen, niin on siellä nyt oottelemassa, että saatais aloittaa läjän tekoa ja koitetaan saa paljon maata nyt tänään liikkeelle. Oliko ideoita? No ei, keli on hieno ja kaivuupäivä, niin mikäs tässä hieno päivä tulee? Jaha. Tässä ollaan nyt nurkkakohtaa availtu ja alkaa olla ihan hyvällä mallia, että tuosta enää paljon pintakuntaa tarvii heitellä pois. Niin. Ajatuksena olisi tietysti kaivaa tuosta Supermontun puolelta siivua sit tuonne suuntaan. Vähän siinä. Uutta avausta tehty ja mielenkiinnolla sit nähdään jossain kohtaa, että mitä se on syönyt. Ihan jees. No problemos. No joo, tuosta varmaan heitellään vielä nuo pinta-ainekset pois ja sitten pidetään vähän niinku syömisbreikkiä, niin Juho voi käydä siinä vaskailemassa vähän meille testisampleja. Otetaan tuosta joku ämpärillinen ja näin, niin ihmetellään sit lisää. Tota väriäkö meitit? Takuinkin joo. Mä sain nyt kunnian kulma ottaa ensimmäisen koevaskoilin tästä just avatusta tai uudesta avauksesta. No, katsotaan mitä äijän käy, mutta tosta se on keskeltä avausta suurin piirtein raapastu ja tommoista tummanruskeata matskua siinä on ämpärillinen, että katsotaan miten äijän käy. Alkoiko jännittämään? En mä oikein tiedä, saanko mä jännittää. No ne positiivista tässä on se, että ne on tuolla saavissa, jos ne on. En nyt tiedä, että onko niitä ollut, jos se niin. Ei, mutta sillä niin ajateltuna, että en ole hukannut niin lopullisesti maailman tappiasti löytämätöntä kultaa. Eikö se mennä? Niin justi. Voiko sitä hukata, jos ei sitä ole löytänyt? No niin. Kysy vaan. Miten se näin tämä 100 vaskoilia challenge tässä nyt tuntuu? No ai niin, että mahdollisesti vai otanko vastaan? Niin, kun tästä oli jo viime kesänä vähän puhetta, mutta se jäi niin, kyllä nyt vähän vaan puheetasolle, että ei tää roppa kestä. On sen verran novisi tässäkin hommassa, että mä veikkaan, että selkä sanoisi aika nopeasti kaput. Eihän siinä. Kyllä se challenge vielä tässä toteutuu vielä joku kaunis päivä, että kas sitä nyt etelämies puhuu suuria, mutta ne pitää lunastaa ne puheet. Joo. Sen verran sitten nyt on saatu rääpästyä nokkaa eteenpäin. 20 ämpärillistä nyt on tuolla rännin vieressä pinossa ja siitä testivaskaus lähtee nyt liikkeelle sitten Jannen toimesta. Otettiin ihan tuolta lapion kärjen kohdalta tuolta kiven takkaa vaskollisen verran näyteaineista. Ja katsotaan mitä se meille kertoo. Ihan pintamaista, mistä allekirjoittanut vaskas, niin sieltä löytyi yksi atomi, mutta se oli heti tosta muha-alta. Katsotaan vähän tarkemmin. Tällaista reittiä pitkin sitä mennään ämpäreitten kanssa myös ja
saa olla tarkkana kuin porkkana. Siitä se lähtee ja tollanen kasa nyt 20 ämpäristä. Toki homma vielä jatkuu ihan reippaasti, mutta vähän semmoista referenssiä nyt. Mitä se voi olla? 20 kuppia. Siinä on yksi ihan selkeä. Tuossa ja tuolla on tuo. Niin on, kyllä. Hyvä. Oikea suunta. Kyllä, alaspäin. Jees, nyt on sitten päivällisen aika ja sit mä teetään lisää tavaraa ressun päälle. Joo, tässä harjoitellaan ranteen aukaisuhommia, niin Joo, ja Janne rupes haastamaan tuossa kuulan työnnössä, niin mä lupasin antaa sen verran tasoitusta, että työnnän vasurin. Katsotaan miten käy. mutta miepä teen se ilman käsiä. Pussu. Pitää laittaa siihen se merkkipullo, niin meillä on sitten tuossa nyt on puoli kuutiota lapettu tuohon ressulle. Kato, kun on niin yksinkertaisia ukkoja, että jos on laskea 10 pitemmälle, niin pitää tulee tukkimiehen laskulla tehdä, mutta meillä on kultajätkä laskukaava, niin on kumisaappaita. Tässä jo vähän arvotti, että kumman kengät lähtee seuraavaksi tuohon. Se vaatii vähän kovuutta tuolla louhikossa avojaloon mennä. Mutta mitäpä sitä ei tekisi kiiltävää eteen. Että näillä eväillä, mutta joo. Ihan kaivettavaa maata, onhan siellä melko louhikosta, mutta hyvin ollaan saatu 2 tyttöinen liikkeelle. Että meissä 2 kuitenkin on voimaa tommosen pikku massikaveri. Siinä kun se laittaisi vain Jerin nokkaan, niin kyllä sillä olisi työmaa vettää vastaan. Joo. Tämmöstä koloa sitä on nyt tässä puskettu. Tuolla alkaa olla vähän isoa lohkaretta jo vastassa. Ajatus on tietysti, että saadaan sitä niin sitten auki, että voidaan sitten vetää lompakalla ne tuosta pois. Mutta jatketaanpa tässä kohta puoleen, että vetää vähän happea ja nestettä. Testivaskauksia. No tässä nyt odotellessa, että nuotio saa vähän virtaa tuossa, niin paistellaan vähän kyrsää ja tuossa nyt mitä on kaivettu nyt se 600 litraa, kun meillä siinä. Juu. Siinä on 4 kumisaapasta, 1 öljytötsä ja 1 tyhjä oluttörkki. No sen verran lahopää sakkia, että tää varmaan alkaa juomaan enemmän olutta, niin voidaan piettää niitä kirjauksia sitten. niin ja Sehän kumppareita kättä. niin, tässähän on niinku tuotantoyhtiölle taas vink, että täällä miehet kaivaa kyllä paljasjaloin, kun pitää omat kengät laittaa merkiksi, että tietää paljonko kasassa on tavaraa. Niin Oluttölkit on kyllä hirmu käteviä tässä hommassa. on. Mielellään täysiä alkuun ja katsotaan sitten mitä sisällölle tehdään ennen sitä loppusijoituspaikkaa. Testivaskaus alkaa olemaan done. Mestari kertoo lisää. Tyhjää täynnä. No. Mutta tämä nyt ei tietenkään
lannista meitä, koska me mennään Posin kautta. Oliko se Posion kautta? En muista. Mutta me jatketaan edelleen kaivuuta. Tässä on hyvää aikaa. Kyllä me tuon se kuutionpino tässä kuitenkin tälle iltaa. Nuo 4 kumpparia ja tuo öljypönttö plus, no siinä oli vielä tuo oluttölkki. Siihen menisi vielä 1 oluttölkki ja 2 vissypulloa. On tuolla varmaan lisää vissypullojakin, niin pysytään kärryillä. Joo. Ei se siihen kai. Joo. No niin, tauko on vähän venähtänyt ja kyllähän se hiuko tulee tossa kun touhua ja keli on ollut lämmin, niin nesteytys ja tää äpepuoli on arvossa arvaamattomassa, ettei käy sitten vanha-aikaisia. Tossa Janssonin kanssa otettiin ensimmäiset tikkumakkarasetit tässä ja meillähän oli tässä HK:lta tää kapanossi, salamitsettari ja tossa eilen ehtoollahan myö veettiin toi, mikä se oli? Se oli sitä räntsiä. Joo. Sama valmistaja. Ja nyt ollaan pisteytetty nämä 2 versioa ja meillä on nyt taulukko minkälainen? No, taulukon ykkössiä pitää nyt tämä räntsi meillä. No. Sitten tulee tämä salami shettar. No joo. Ruokasuussa ei saa puhua, mutta kukaan ei ollut meitä korville lyömässä täällä sitten. No ne meni nyt sitten noin originelitkin sinne. Ei sytytä. Jos sulla on jotain spesiaalia tai favorittia, niin kommentoi tuohon alas. Ja mitä muuta mieltä olet noista kyseistä merkeistä, jos olet maistanut? Niin... Kyllä. Vinkkejä otetaan vastaan. Reissuja on tulossa, niin voidaan sitten testailla niitä juttuja, mitä katsojat on ehdottanut. Mitään mustekalaa mä en rupea syömään. Joo, tuommoista kanjonia sitä on pitänyt tässä nyt touhuta ja alkoi tulla niin tiukkaa tämä maa, että ajateltiin, että ukot alkaa olla vähän jo sen verran uupuneita, että ei kannata alkaa kivien kanssa painia enempää ja päätettiin sitten, että eiköhän pistetä pelit seis, että on se päivä huomennakin, että lähdetään tuonne leirin suuntaan sitten elpymään, saunomaan ja näin. Niin. Mitäs sitä tästä päivästä? No ei. Uusi paikka. Avattiin ihan neitseellistä maata ja päästiin minun mielestä hyviin tuloksiin, mitä tuonne läjään saatiin. Että... Joo, semmonen 9 tunnin pyrähys tämä nyt oli tässä, että lähellä ollaan päästy tuosta vallista läpi, siinä on aikamoisia kiviä, niin huomenna pitää tuoda tässä välineitä, että saahan ne sitten liikkumaan tuosta ja näin päin pois. Tämä oli taas Janssonin kaivuulla. Kultajätkä kiittää, että jaksoit katsoa tämänkin jakson ja muista tilata kanava ja painella peukkuja. Moi!